Pasanen ja Summanen taas raivaa itselleen omaa aikaa. Summanen. Pasanen. Nyt tässä vaiheessa. Kumpikin on yhtä kokeneita suurin piirtein varmaan, mutta veikkaan, että Pasanen tekee sen tyylikkäämmin. No Summasella. Kyllähän se Pasanen tietysti voisi jotakin asioita opetella ihan niin kuin arjen hallinnasta, mutta suloistahan se on nähdä hänet noin kömpelönä ja pikkusen viiveellä asioihin reagoivana. Summanen varmaan baariin, ehkä lasilliselle tai kävelyretken ohella pysähtyy lasilliselle, mutta Pasanen lähtee vankilasta aina, että sen pitää niinku tavallaan järjestellä ihan hirveän iso pako ennen kuin se pääsee lasilliselle. Summanen taitaa olla. Pasanen. Summanen. Ei Pasanen, Summanen. No perkele, en muista jompikumpi. No, elokuvan lumitilanne oli aika huono ja ilmeisesti motivaatiotaso oli Pasasella alhaisena. Parempana päivänä Pasanen kyllä tekisi tyylikkäämmin.